Moi. Mä oon Jaakko Saariluoma. Mä oon sama henkilö kuin tässä kuvassa, mutta mulla on nyt lyhyempi tukka, terävimmät teistä ehkä huomaskin. Mulle tuli yksi aamu semmoinen selkeä hetki, kun mä katson peilin tämän näköisenä ja mietin, että onko se minä vai Anita Hirvonen, niin oli pakko mennä parturiin. Ja tää selvin päin stand-upilta täällä Komediateatterin ravintolateatterissa on sikäli itse asiassa huvittava, että Jaakko Saariluoma selvin päin ravintolateatterissa. Siinä on monta ristiriitaa, mutta tulkaa mä näytän teille, missä mä esiinnyn. Tää on semmoinen paikka, mihin te ette koskaan tämän jälkeen pääse, joten en kertonut tästä kenellekään, jätetään tämä vaan meidän väliseksi salaisuudeksi. Tampereen Komediateatterin takatila. Tästä mennään, tai ei tämä nyt tarvitse puhua, täällä ei ole tällä hetkellä esitystä menossa, mutta täällä menee selvin päin. Hetkinen, tämä onkin, olis nyt. Niin tää on, tästä mennään päänäyttämölle. Siellä näyttelee niin esimerkiksi tämän teatterin johtaja, tämä hyvä ystäväni, tämä. No, monta juttua tehty, jos mikä. Panu Raipia. Hieno mies, hauska mies, mutta vielä hauskempaa on täällä yläkerrassa. Olisi tänne varmaan. Kauheasti puhutaan teatterin kummituksista. Ja teatterin kummitus on todellisuudessa teatterissa vieraileva näyttelijä, joka jossain vaiheessa eksyy sinne käytäviin ja pyörii siellä haamuna. Jotkut on eksyneet moneksi vuodeksi. Mutta mulla on selkeä reitti, mä menen alhaalta vaahtosammo, mikä sen jälkeen ovi. Tästä tänne saliin Jaakko Saariluoma selvinpäin. Pieni katsaus elämän selkeisiin hetkiin, kun ymmärtää tajuneensa jotain selkeästi. Tästä mä aloitan. Oikein hyvää iltaa, Tampere. Ja silloin täällä on tietysti yleisö ollut joka ilta paljon, mutta vielä on mahdollista saada lippu. Sulla on paikka esimerkiksi tossa. Käy tilaamassa lippu.